Hyvät naiset ja herrat, tämä on Ylilyönti. Punaisessa kulmassa stadin jättiläinen Jaakko Dalpakka. Tervetuloa mukaan Ylilyönti-podcastin pariin jaksoon numerolta 484. Ja tästä on heti hyvä lähteä juhlimaan suomalaisvoittoja isoissa häkeissä. Palataan siihen kohta, otetaan vaan perusasiat tähän pohjille. Ylilyönti-podcastiahan voit seurata audiomuodossa Spotifyssa, SoundCloudissa ja Applen palvelussa. Ylilyönti-podcast nimellä meidät sieltä löytää. Ja videona Ylilyönti Studio-nimellä YouTubesta. YouTubessa pidettiin eilen keskiviikkoiltana live-seurantaa Teo Kolehmaisen kanssa UA ja Warriorsin puolelta. Siellä nähtiin heidän tapahtuma järjestysnumerolla 61 ja kolmanneksi viimeisessä ottelussa siellä oli suomalainen Omran Shaban ottelemassa, ja tämähän on tietenkin meidän ensimmäinen aiheemme uutisissa. Parviainen toteaa, että mikä matsi Omranilta, oli todella hieno lopetus ensimmäisessä erässä, pitäisi kyllä jo Danan soitella. Omran on valmiiksikin jo Abu Dhabissa ja painoissa viikonlopun UFC:tä varten. Ja näillä saatesanoilla voidaan todeta, että Omran Shaban otti tyylikkään voiton 45 sekuntissa Brasilian Wellington Madeirasta. Ottelu ei paljon tosiaan ehtinyt vanhentua, muutama alapotku ja brasilialaisella tuli savet housuun. Hanosen Jimi toteaa, että Omranin vihu oli lasijalka, ottelusta jäi käteen rekordin kaunistelu. No, tämä on tietenkin totta, että ottelu ei hirveästi ehtinyt vanheta ja brasilialainen ei tehnyt mitään muuta kuin käpertyi heti sitten kilvelleen ja tuomari keskeytti ottelun tosiaan muutaman potkun jälkeen ihan syystä, koska ei brasilialaisella ollut mitään palaa eikä halua otella, mutta mä käännätän kyllä näin, että nyt Omran alkaa pikkuhiljaa ehkä puhkeamaan kukkaan, että edellinen ottelu tuolla UA Warriorsissahan oli ihan hetki sitten, oliko kuukausi takaperin, sanotaan nyt vielä päivämäärä, niin kesäkuun 12, eli 5 viikkoa sitten, Gunther Kalundaa vastaan, joka oli väkivahva, erittäin likainen myllyttäjä, niin sitä vastaan Omran otti tyylikkään voiton jabeilla, otti täydet 3 erää, häkkiminuutteja, kokemusta, itseluottamusta, ja nyt se kuukautta myöhemmin sitten materialisoitu näin, että kun Omran tuli häkkiin, niin se katsoi brasilialaista, että sä oot muuten kuule ihan lapane, että mä tuun itse varmasti ja pistän sut heti pakettiin, ja niinhän siinä kävi. Ja nämä kokemukset, mitä Omran on tämän vuoden aikana ottanut, sit tuottaa tällaista lopputulosta. Totuus oli se, että tietenkin brasilialainen hyvästä listastaan huolimatta ei ollut lähelläkään sitä suoritustasoa, mitä Omran pystyi häkkiin tuomaan, ja se näkyy, mutta Omran ei voi sille mitään, jos vastustaja on lasijalka ja siltä tulee tosiaan sitten äkkiä sitten lyödään niin sanotusti luonne pois, tai tässä tapauksessa potkittiin. Se, että riittääkö tällainen näyttö UFC:llä, mene ja tiedä. Brasilialaisella ei mitään saavutuksia ollut, ja eikä hänen otteensa ollut häppöiset, mutta Omran teki sen, mitä hänen pitää tehdä, ja ei kuluttanut aikaa eikä kaloreita turhaa tohon, ja nyt sitten reilu kuukauteen 2 hyvää voittoa. Contenderiin voisi varmaan päästä helpomminkin, toki Contenderkin alkaa jo ihan tuota pikaa, että varmaan elokuussa alkaa Contenderin rullaamaan, vai syyskuussa, niin silleen Omranille kuitenkin se olisi taas tosi kova painovertus, tosi lyhyen aikaväliin, mutta toivotaan, että ovia aukeaa, tai sitten Omran pääsisi ottelemaan UAE Warriorsin vaikka mestaruudesta. Että hänellä kuitenkin se Arabian mestaruus jo on vyöllään, niin pääsisi sitten upgradeaamaan siihen UAE Warriorsin viralliseen mestaruuteen. UAE Warriors järjestää kuitenkin säännöllisesti tapahtumia, ja nyt nauhoitushetkellä on torstai-aamu, niin tänään heillä on sitten jo 62. tapahtuma, että he usein järkkää tapahtumia tälleen 2 peräkkäin. En nyt tarkoita sitä, että Omranin pitäisi tänäänkin otella, vaikka sen kyllä katsoisin mielellään, mutta tarkoituksena olisi
tuoda esiin sitä, että UAE Warriors kuitenkin tarjoaa ihan hyviä palkkapäiviä Omranille, että jos UFC ei aukea, niin miksei sitten ottaisi taas parin kuukauden päässä sitten UAE Warriorsissa taas näyttävän voiton ja vähän rahaa sitten elämiselle. Ja seurataan tota tilannetta, mutta hieno voitto tosiaan Omranilta, hienoja matseja siellä nähtiin, tasoeroja oli välillä taas huikeasti, aika isojakin tasoeroja, oli häkissä semmoisia ottelijoita, joilla ei ole sinne mitään asiaa, ja sitten oli taas tasaisia ja tiukkoja matseja. Nostan tuolta kortilta preleistä, tai ei ollut preleissä, mutta ennen Omrania pari matsia aikaisemmin, niin oli miesten catchweight 139 paunaa, niin Demarte Peña vastaan Abay Salal ottelu siinä, vaikka mentiin täyteen aikaan, niin siinä oli jännitystä alusta loppuun, ja kazakstanilainen se sitten lopulta hävisi pisteillä, mutta oli vielä lähellä vikaserästä pistää matsin kesken toisinpäin, ja oli kyllä hyvä matsi. Siinä oli nopea kattaus sinne UAE Warriorsiin, vielä Omranille onnittelut, tiimille onnittelut hyvästä voitosta, ja mä lähetän vielä ylilyöntiperheelle erityiskiitoksen. Huikea määrä oli jengiä, melkein 500 katsojaa parhaillaan oli seuraamassa Omranin matsia, olisiko ollut 490 jotain, jos en ihan väärin muista. Teon kanssa päivystettiin 3 tuntia sitä Omranin matsia, hirveästi jututettavaa, paljon hyviä kysymyksiä ja ennen kaikkea hyvää seuraa. Kiva, kun jaksoitte tulla mukaan ja eiköhän lauantaina katsota UFCtä taas porukalla, niin nyt jo voi lähettää sitten kaikille kutsun, että liittykää Ylilyönnin seuraan YouTube-kanavalle, kun Abu Dhabissa otellaan siis UFCtä. Jatketaan uutisten perkaamista. Hannosen Jimiltä tuli tämmönen informaatio, että Turku Fight niin palaa taas tänä syksynä Kupittaalle ja 4.10. tullaan näkemään Turku Fightin seuraava tapahtuma. Erik Wahlström ja hänen kaverinsa tapahtumaa järkkää. En tiedä vielä yhtään ottelua, mitä siellä on tulossa, mutta sen tiedän, että ylilyönti tulee olemaan paikan päällä ja alustavien suunnitelmien mukaan perjantaina, eli siis 30. jolloin järjestetään sitten showpuntari ja nyrkkeilijöiden punnitus, niin ylilyönti studion paikan päällä. Ja saattanee olla näin, että me striimataan se ja myös taidan joutua hostaamaan sen. Tämä on ainakin tilanne tällä hetkellä. Katsotaan, että meneekö suunnitelmat loppuun asti näin, mutta tähän ollaan varaudettu ja kivahan tietenkin Jerin kanssa ja Jere ja muiden kanssa on sitten painaa hommia ja olla mukana talkoissa. Suomalaiset tapahtumat elää ja voi hyvin, niin ylilyöntikin on sitten mukana hommissa. Turku Fightista sitten lisää juttua, kun tiedetään, mitä siellä tulee tapahtua, kuka ottaa ketäkin vastaan ja jos mahdollisesti meilläkin on sitten siellä jotain presenssiä, mihin muutkin voi vaikka päästä ottamaan osaa. Samuli Karjula on laittanut tämmöisen kysymyksen, että mikä tuo Jussi Halosen ampumiskautta puukutusjuttu on. Muuten en kyselisi, mutta kun tätä käytetään markkinointikärkenä, niin faneilla on oikeus tietää. Ja tällä viitataan face-to-face-tapahtumaan, missä Jussi Halonen 27.9. nyrkkeilee Cheteä vastaan, ja tästä oli viime viikolla tosiaan pressi- ja Iltalehden haastattelus, löytyy Iltalehden sivulta, siis videohaastattelus. Jussi Halonen itse kertoo, että hän on joutunut johonkin kahakkaan, missä 2 kaveria ei tahtonut pärjätä ja heidän piti ottaa sitten kättä pidempään. Ja se tarkoittaa, että Jussilla on luoti mahassa ja puukon jälki kyljessä tai selässä, mutta ei kuulemma sittenkään riittänyt. Nämä on siis Jussin sanoja, en tiedä tapahtuman kulusta yhtään mitään muuta kuin sen, mitä sieltä Iltalehden sivuilta luin. Ja hurjallehan se tuntuu, että jos tuossa on reilu kuukausi sitten joku on päästänyt luodin masuun ja puukolla kylkeen, niin kuukauden päästä olisi vielä tästä eteenpäin, niin ollaan, tai no pari kuukauden päästä ollaan sitten jo ottelukunnossa. No, onnettomuudesta tietenkin se, että ton vakavampaa vammaa ei tullut, mutta onhan noin hurjia juttuja, että sitten jossain Helsingin yössä ratkotaan asioita tuollaisilla keinoilla.
toki itse pysyn poissa sellaisista tilanteista tai ympäristöissä ja viiteryhmistä, missä tällaista tapahtuu, mutta joissain paikoissa sitten valitettava totuus on se, että yön pimeinä tunteina niin sekavissa tilanteissa tapahtuu sekavia asioita. Todella vaarallista, todella surullista ja toivoisin, että ei tällaista osuisi kellekään. Ja Jussi on kuitenkin munkin treenikaveri, ollaan Jussin kanssa tehty monta vuotta töitä yhdessä. Mutta nyttemmin sitten toki Jussin kanssa ollaan hyvissä väleissä, mutta sanotaan näin, että ehkä liikutaan vähän eri porukoissa. Olin toki katsomassa pressitilaisuutta ja Jussin siellä näin ja ihan hyvä kuntoisella Jussi vaikutti. Katja Virranen jatkaa aiheesta, että Maga Gadiev on myös kuluneella viikolla ollut osallisena jossain ihmesekoilussa, jossa on käytetty väkivaltaa ainakin kuvaajaa kohtaan. Ja tässä on tosiaan Samuli vielä jatkanut. Maga on mennyt tekemään jotain livestriimiä Kontulassa ja kävely johonkin ravintola, parturi, kampaamo, mikä lienee liiketila ja vaatinut ruokaa ja saanut sieltä sitten vihaiset katseet ja heitetty pihalle ja ilmeisesti sitten kuvaajaa on sitten telottu siellä ja netin villeissä foorumeissa näitä kuvamateriaalia on perattu ja sanottu, että siellä on ollut sitten mahdollisesti jotain kiellettyjä aineita tarjolla tai pöydillä, en tiedä. Tämäkin taisi olla Iltalehden uutisissa myös, että poliisikin on sanonut, että heille on tullut tästä vihje ja heistä kommentoi sen tarkemmin, mutta on selvityksessä. Niin, mutta tuollaista menoa näköjään on. Tuohon on ihan kiva puuttua, että kaikki niin sanottu tommonen väkivaltainen ja rikollinen aines, niin heidät voi sitten pistää yhteen paikkaan ja laittaa oven kiinni ja ei päästä koskaan pois. Sitten vielä Hannosen Jimiltä, tämä liittyy, tässäkin on Iltalehden uutislinkki, nämä kaikki löytyy siis Ylilyöntipodcastin Facebook-sivuilta, siellä on nämä linkit jaettuna kysymyksissä, niin Jimi kysyy, että Jaakko, kerro mitä täällä on, ja tällä viitataan sitten aiheeseen, jossa Iltalehti paljastaa omalla maksullisella pluspalvelullaan, niin tuomitut miehet IL paljastaa karuja tietoja Helsingin jäähallin kohuillan otteluista. Tällä viitataan tosiaan sitten face to facein tapahtuman ottelijoihin ja siellä noin Jete ja Agonin tuomioita, aiempia rötöksiä perataan, mutta mulle ei sitä plus-palvelua, niin mä en osaa sanoa, mitä se pitää tarkemmin sisällään, mutta niin. Tämä on nyt se, mitä ihmiset kaipaa. Ihmiset haluaa riitelyä, ihmiset haluaa vastakkainasettelua, ihmiset haluaa rikollisia ja onko tämä sitten sitä? Taas totean, en kuulu ehkä kohderyhmään ja liikun eri porukoissa. Toki Jetehän mekin haastateltiin Ylilyöntistudio YouTube-sivulta, sekin löytyy, mutta kenties sitten eri piireissä sitten pyöritään, tai ei kenties, vaan vähän eri piireissä sitten pyöritään sitten vapaa-ajalla. Itseäni kiinnostaa enemmän tuo urheiluhomma ja joitain kiinnostaa sitten kenties TikTok-feimit ja sitten mahdollisesti on harrastettu sitten joskus aiemmin elämässään jonkinlaisia rötöksiä. Mene ja tiedä, kukin tavallaan ja sitten virkavalta selvittää, mutta en ehkä tykkää siitä tulokulmasta, että yksi tai kokonainen tapahtuma on pelkkää markkinointitulokulmaltaan sitten jotain rikoksiin viittaavaa. Toki joku muu voi olla muuta mieltä ja mä oon sitten vanha tosikko tai muuten vaan pälli. Mutta mennään enemmän semmoisiin aiheisiin, mitkä kiinnostaa minua ja toivon mukaan myös Ylilyönnin kuuntelijoita. Parviainen kysyy, että mitä mieltä olette UFCn uusista julkaisemista otteluista. Tom Aspinall, Cyril Gane, raskaan sarjan kiistaton mestaruus,
pelissä myöhemmin syksyllä. Merab Dvalishvili kohtaa Cory Sandhagenin, siinä Kääpiösarjan mestaruus kyseessä, ja Jiri Prohatska palaa opintovapaalta Halil Rountreeta vastaan. Ehdottomasti kiinnostaa nämä kaikki. Tullaan sitten kuitenkin perkaamaan näitä lähemmin, kun ne on ajankohtaisia, nyt ne on julkaistettu, mutta kaikki ottelut on hyviä ja kaikki kiinnostaa. Ja Lappalaisen Henkka vielä lisää tähän muutaman tulokulman. Vihdoin ja viimein raskassarja saa eloa. Tästä voittaja Almeida vastaan Volkov, voittajaa vastaan ja häviäjät vastakkain. Olen molempien iso fani. Ja tämä tarkoittaa siis sitä, että Jailton Almeida ja toi Volkov, heidän matsi on jo buukattu ennen kuin tämä Aspinall Gane-ottelu julkaistiin, ja siitä sanottiin, että tämän Almeida Volkov-ottelun voittaja kohtaa sitten, tai tämä on niin ykköshaastajaa asemasta tämä panos, eli Almeida Volkov-ottelun voittaja kohtaa sitten Aspinall Gane-ottelun voittajan. Tätä Henkka tässä hakee. Henkka toteaa, että Gane Aspinallia vastaan, niin jos että matto on vähänkään parantunut, saa puolustaa alasvientiä sekä pärjää matossa, niin hän voittaa. Eli Henkka miettii, että pystyottelussa Gane olisi edellä. Niin, mutta me ehditään tosiaan tätä perkaamaan sitten tarkemmin, että voimasuhteita ja strategioita, kun päästään siihen, mutta ennen kaikkea raskassarja saa nyt se paljon kaivattua tapahtumaa, mestaruus yhdelle kaverille, ja siellä on jo haastajaa tulossa, ja kaikki otteet, kenestä tässä puhutaan, niin on ihan huippuottelijoita ja ihan primissaan, niin ei ole silleen mitään mukisemista tästä. Yksi vielä toteamus Henkalla oli, että olisiko raskansarjan historian teknistaidollisesti merkittävimpiä otteluita tämä Gane vastaan Aspinall. Se on ihan hyvin sanottu. Molemmat on toki isoja, erittäin urheilullisia nuoria, mutta pystyottelun puolella molemmat on tosi taitavia. Mattoottelussa Aspinall on erittäin hyvä. Gane siellä kyllä vähän jäljessä, mutta tässä kyllä molemmat ottelee taidolla eikä niinkään voimalla, vaikka matseja kesken on laitettukin. Sitten hei, yksi rauskun kysymys UFC:hen liittyen, ja taas kyllä epäillä, että ehtiikö edes videolle, mutta otetaan, ehtii hyvin, niin mitä mieltä ihmiset on Justin Gaethjen kiukuttelusta? Voiko kiukuttelemalla saada ottelun mestaruusvyöstä? Jos joku ei tiedä, niin Justin Gaethje ei suostu ottelemaan mistään muusta kuin vyöstä. Aika outoa. No mä oon ihan samaa mieltä, mutta ne annat Ali Abdelazizin hämmennyksiä. Kevyen sarjan vyöhän Ilja Toppurialla on. Gaethje omasta mielestään ansaitsee mestaruus sauman UFCn ranking-listalla tosiaan Toppuria kärkipaikalla. Ykköshaasteena Makhachev, joka vaihtaa painoluokkaa, kakkosena Tsarukyan, kolmosena Charles Oliveira, nelosena Justin Gaethje. Ja Gaethje mun mielestä voisi ottaa Oliveira tai Tsarukyania vastaan, ei siinä mitään. Ei hän ole mun mielestä mestaruusmatsia ansainnut. Mieluummin näkisin Tsarukyan Toppuria tai vaikka Holloway Toppuria. Oliveirahan tuli jo Toppurian tyrmäämäksi ja Gaethje on vanha ja raihnainen. Ei siellä ole mitään mun mielestä annettavaa. Ja miten Paddy Pimblett sitten myyntimagneettina tohon palapeliin sitten asettuu. Mutta tuommoinen kiukuttelu, jos Justin Gaethje lopettaa, niin vapaa-ottelu ja UFCn kevytsarja voi ihan hyvin. Hänellä ei mun mielestä ole silleen mitään, vaikka ihan kelpo ottelija, mutta hän on vähän kuin Poirier, ei kuitenkaan mestari, mutta vanheneva ja ihan viimeisiä vetävä semmoinen työn suosikki. Poirier mun mielestä vielä parempi, mitä Gaethje, vaikka matseissa voitot onkin 1-1. Sitten vielä lisää matsijulkistuksia ja yllättää Lappalaisen Henkalta. Et herkkua tarjolla on kamppailufaneille. Unohtakaa UFC, unohtakaa Riyadh Seasonin nyrkkeilyllä, tässä on sitä jotain. KSI:n ilta, onko se nyt tämän Misfits Boxingia vai miten se menee, niin Darren Till vastaan Luke Rockhold ja Tony Ferguson vastaan Salt Papi. Mä unohdin jo kuka Salt Papi on, kun mä en koskaan tiennytkään kuka se on, mutta Samuel Muuronen on ihan samalla linjoilla. Et viime jaksossa haipettiin jotain ukrainalaista hupiukkaa, vaikka oikeasti tasokkain nyrkkeilymatsi olisi tuloillaan Tony Ferguson vastaan Salt Papi, Wanderlei Silva vastaan Vitor Belfort ja sitten tosiaan Rockhold ja Till. Todella rajua.
Ja itse asiassa tänään aamulla, kun avasin uutissivuja, niin tällä tapahtumalla on ollut joku pressi, missä ainakin sitten Darren Till ja Luke Rockhold skeneen kuuluen tönii, siellä on turvamiehet välissä ja kaikilla on tosi kivaa. Kun urheilullista antia ei ole, niin pitää keksiä sitten jotain muuta. Voiko Darren Till saisi elämänsä kuntoon ja palaisi vapaa-ottelemaan? Mutta eiköhän se juna ole hänen kohdalta jo mennyt. Elämän riennot, Ferrarilla ajelu ja yössä eläminen niin on hänelle sitten tärkeämpää. Mutta suodaan se hänelle. Ehkä rahkeita olisi ollut enemmän sitten vielä korkeammalle vapaa-ottelussa, mutta tämä on inhimillistä. Työ on aina työtä, ja jos pääsee vähemmällä, niin mikäs siinä. Yksi Jimin uutinen vielä, tätäkin on pyörinyt sitten kamppailumediassa. Jimi on laittanut Ylöinti-podcastin Facebook-sivuille linkin Bangkok-postiin, ja täällä on saatesanat Daniel Kelly ja muita on lähtenyt ja siirretty WEX One Championshipin puolelta. Listaottelijoita, ihan kärkinimen ottelijoita, niin on häipynyt Oneista, ei yllätä. One ei tarjoa ottelumahdollisuuksia vapaa-ottelijoille ja siellä on meno aika sakeeta. Ja tosiaan ottelijat haluaa otella, ottelijat haluaa tehdä tiliä, ottelijat haluaa menestyä, saada säännöllisesti matseja ja luoda sen lyhyen oman uransa. Ja One Championship puolestaan ei pysty sitä tarjoamaan ja heillä ei ole rahaa muuhun kuin noihin taimaalaisten otteluttamiseen Taimaassa, ja sinne he on keskittänyt nyt taas toimintansa, niin ehkä Oneista tulee sitten tommonen pikkuhanskolla tainyrkkeilypromootio, että yritetään saada niinku katsojaystävällisempää tainyrkkeilyä, missä ei saa torjua tai tainyrkkeillä tai painia. Kukin tavallaan, mutta Onein taru koko ajan näyttää vaan synkkenevän. Talousluvut on huonoja ollut aina, mutta ne on vaan enemmän ja enemmän huonoja. Tähtiä ei juuri ole. Siirto Singaporesta Taimaaseen niin kertoo merkittävästi niin rahoituspohjan pettämisestä. Tai todennäköisesti siitä, että kuluja pitää karsia. Ja kaikki puheet ja myyntipuheet, mitä One on heittänyt, niin ne on kaikki osoittautunut sitten vaan kuplaksi. Vähän tämmöinen kuin startup-henkinen nousu, mutta niin kauan kun rahoitusta saadaan jostain pumpattua, niin homma näyttää isolla, mutta sitten kun pitäisi kellua, niin Oneilla menee vähän huonommin. Ei tietenkään toivota Oneille siinä mielessä huonoa, vaikka heidän käytäntönsä ei välttämättä ole ne kaikista tyylikkäimmät, mutta kyllä maailmaan mahtuu vapaa-ottelua, maailmaan mahtuu tainyrkkeilyä, maailmaan mahtuu potkunyrkkeilyä, maailmaan mahtuu lukkopaini ja brassijutsu, eli kyllä heille olisi silleen tilaa, mutta terveeltä pohjalta. Tässä oli nopea katsaus tonne uutisiin, ja koska nythän on loppuviikko, niin meillähän on matseja ennakoitavana, ja ne tulee vielä meille suotuisaan aikaan. Käännetään katseet viikonlopun matseihin. Ylilyönti ja viikon taistelu. Viikon taistelu on tosiaan Abu Dhabissa UFC Fight Night. Sanon nyt jo tähän kärkeen, että tämähän tulee meille mukavaan aikaan. Prelit alkaa 7 lauantai-iltana UFC Fight Passilla ja sitten pääkortti Viaplaylla 2-2, eli kivaan aikaan huippuvapaa-ottelu Abu Dhabista ja tosiaan erittäin todennäköisesti myös Ylilyöntistudion YouTube-sivuilla pidetään live-seurantaa, watch-alongia, eli sinne saa sitten jengi tulla messiin. Mestaruusotteluita ei ole Fight Night-tapahtumissa tarjolla, mutta entisiä mestareita kortilta kuitenkin löytyy pääottelijoista ja ihan terävintä kärkeä, ja täällä kyllä luodaan näissä otteluissa kuitenkin taas haastaja-asemaa kohti mestaruusotteluita, eli panokset kuitenkin on isot, ja itse asiassa täällä oli jossain kommenttien loppupuolella, kukakohan se nyt sanoi. Parviainen taisi todeta, että tässä kortissa on kaikki ainekset siihen, että joku uusi nimi tekee itsensä tunnetuksi. Ja tämä on mun mielestä hyvä pointti. Me monesti puhutaan näistä pienistä autotallihilloista, Apexeista tai Fight Nighteista, jossain missä nyt ikinä onkaan tällä kertaa Abu Dhabissa. Ja täällähän löytyy sellaisia ottelijoita, jotka on todella vähän tunnettuja, tai pysynyt sitten vaan varjoissa, saattanut tehdä pidemmänkin UFC-uran, ja otetaan nyt vaikka pääottelu sitten esiin.
käsittely ensimmäiseksi, niin siellähän hollantilainen Reinier de Ridder, joka kohtaa Robert Whittakerin, niin tämähän on hänelle hyvin lyhyen UFC-seuran aikana todella nopea nousu isoihin matseihin ja semmoiseen matseihin, mistä voi ponnistaa jopa mestaruushaastajaksi. Eli tosiaan panosta täältä löytyy. Ja uudelle nimelle vielä, kuinka moni edes tietää RDR lyhennelmällä menevää hollantilaista ottelijaa. Totta kai me aloitetaan siitä pääottelusta, kun siitä jo ohuesti sanoin, niin Sport Autist YouTube-puolelta on laittanut taas pitkän liudan perkauksia matseista ja otetaan eka tämä pääottelu, eli miesten keskisarjanottelu Robert Whittakerin ja Reinier de Ridderin välillä. Onko Aussista keskeytymästä prospektien tason-mittaaja keskisarjassa? Edellisessä matsissa Chimaev ajoi yli ja nyt vastassa entinen One Championshipin 2 painoluokan mestari. Nämä meritit on ehkä vähän jopa aliarvostettuja nykyään, mutta taitonsa mies on jo kerännyt UFC:ssä todistamaan. RDR on kovassa vireessä ja viimeinen osoitus siitä oli, kun pysäytti Bo Nickalin hypejunan. Kun näkemys on se, että UFC-veterani Whittaker on edelleen hyvä ottelija, mutta parhaat päivänsä jo nähnyt, eikä pysty pysäyttämään hollantilaista. De Ridder on yksinkertaisesti parempi ja vie voiton. Mahdollisen voiton myötä alkaa olla lähellä jo titteliottelua. Ja täällä on vielä jatkoajatusta, että seuraavassa titteliottelussa todennäköisesti nähdään joku De Ridder tai Imavov haastamassa Du Plessis-Chimaev-matsin voittajaa. Joo. Ja tässä on itse asiassa vähän sama asetelma, mikä tuossa äsken puhutussa Aspinall-Gaan tilanteessa ja Volkov Almeida, että raskassarjassa alkanut tulla eloa, niin myös keskisarjassa niin on alkanut taas tapahtua. Ja nuoria hyviä ottelijoita, tai nuoria, mutta kuitenkin sellaisia ottelijoita, jotka pystyy vielä otella pidempään. Itse asiassa nämä on samanikäisiä jätkiä, kun tässä vähän puhutaan niin UFC-konkarista ja haastajasta De Ridderin muodosta, niin molemmat on syntynyt vuonna 1990. Eli ikää ottelijoilla on saman verran, ja matsejakin on melkein saman verran, että De Ridderilläkin on kuitenkin 20 voittoa, 2 tappiota, ja Whittakerilla lukema 27 ja 8. Toki vähän eri kaliberin vastustajia kohdennut, ja Bobby Knuckles tietenkin entinen keskisarjan mestari. Joa jatkaa tästä, että pääottelussa yksi omista suosikeista Whittaker, joka saa vastaansa Alankomaiden painikoneen De Ridderin. Tämä on taas niitä matseja, joissa ei halusi kummankaan häviävän. Alku UFC:ssä ei ollut Ridderiltä mikään paras, mutta tasaisesti parantanut suoritustaan. Whittaker on kuitenkin konkari ja saattaa hetkenä minä hyvänsä vetää kanin hatussa, ja se on kumminkin varma, että ihan kumpi tahansa voittaa, niin toisen puolesta jää harmittamaan. Että hyvä matsi kaiken kaikkiaan. Parviainen miettii, että tässäkin ottelussa voi tulla yllättäviä hetkiä, eli varmaan sitten suuntaan taikka toiseen tapahtumat heilahtaa nopeasti. Ja Parviaisen mielestä UFC:n yksi teknisesti taitavimmista pystyottelijoista Bobby Knuckles ja Ridderin mattopeli puolestaan on huipputasoa. Niin, tämähän nyt on tietenkin se asetelma, mutta Bobby Knuckles aika hyvin pystyy itsestään pitämään huolta myös niin kaadoissa, vaikka Chimaev sitten kaatoja kuristi. Mutta Mäkisen Tero toteaa, että toivottavasti De Ridder hoitaa, niin saadaan nämä alamäessä olevat ikikasvot, kuten Whittaker, pois tuolta pikkuhiljaa uutta verta kärkeen. Mutta tämähän on just, kun ottelit on samanikäisiä ja ei kuitenkaan keskisarjassa nuoria tuu ovista ja ikkunoista, niin en varsinaisesti toivo, mitenkään Whittaker vielä katoisi. Hän on kuitenkin tasollisesti aika hyvä ottelija. Ja Pulkkisen Joa vielä vähän antaa tilastoa, että edellisestä 5 ottelusta Whittaker on hävinnyt 2 ja ne on ollut mestaria ja ykköshaastajaa vastaan. Jimi lähettää vielä Jaakolle terveys, että De Ridder kurmuttaa, kun miehestä ei ollut mihinkään UFC-debytistään lähtien, sanoi Jaakko. Mutta totuus on se, että De Ridder on 3 ottelua ottanut UFC:ssä, Gerald Meerschaertia, Kevin Hollandia ja Bo Nickalia vastaan. Kukaan heistä ei ole missään tapauksessa sellainen
vaarallinen pystyottelija. Hollandi ehkä hetkittäin, mutta hänen ottelemisensa on taas tyhmä ja hän on vähän huono painimaan, niin hän ei sitten pysy De Ridderin mukana. Mutta sitten kun katsotaan, ketä vastaan Robert Whittaker on otellut, Chimaevia vastaan, sitä ennen Aliskerovia vastaan, joka on tosi hyvä pystyottelija, tyrmäys, Palkostaa vastaan voitto, sitten oli tappio Duplessisille ja voitto Vettoria vastaan edelliset 5 ottelua. Niin on se altaan syvyys Whittakerilla ihan eri luokkaa. Otetaan vähän tilastoja vielä tähän. Sanoin jo, että miehet on samanikäisiä, mutta 4 tuumaa pidempi on pitkän huiskea hollantilainen, ja hollantilainen on vasuri, kun Whittaker on oikeakätinen. Lyöntitilassoissa niin Whittaker lyö merkittäviä osumia 4,5 per minuutti, kun De Ridderillä niin niitä on 3,25. Omissa Bobby Knucklesilla soi 3,5 ja vähän yli 2 De Ridderillä, eli pikkasen vähemmän Ridder lyö, mutta pikkasen vähemmän ottaa myös osumaa. Tämä 3 ottelun mittainen UFC-ura De Ridderillä tarkoittaa sitä, että hän on kaatanut per 15 minuuttia 4,7 kertaa, eli melkein tai 1,5 kertaa per erä onnistuneita kaatoja. Whittakerilla se on vain alle 1. Whittakerin kaadon onnistumisprosentti samoin kuin De Ridderin on 38, eli kaatoyrityksiä per onnistunut kaato niin tulee lopulta aika paljon. Kaadon puolustus, niin Whittakerilla oli ihan kunniallinen 80%, De Ridderillä se on vain 66, mutta tosiaan vain 3 matsia ja aika lyhyet minuutit, niin se äkkiä vääristää. Ja De Ridderillä niin 1,4 lopetusta per vartti. Ja yksi vielä tärkeä huomio, niin Robert Whittaker hän on nyt 5 eräisiä otteluita ottanut paljon, ja hänen silti toi keskiarvoinen ottelu kesto on 13 minuuttia, näissä 3 ottelussa hollantilaisilla on 7,23. Mutta 2 painoluokassa, Oneissa, De Ridder on kuitenkin onnistunut mestaruuden voittamaan, että vaikka me puhuttiin altaan syvyydestä UFC:ssä ja Robert Whittakerista, niin kyllähän tuolla ihan kohtuullisia ottelijoita löytyy sitten muualtakin, mutta tuolta sitten raskaammissa painoluokissa Anatoli Malykkin on sitten voittanut ton De Ridderin, mutta sitten muita, niin vaikka Magomed Murad Kasaevin UAE Warriorsin puolella, niin ihan lyönneilläkin De Ridder on pystynyt takoa keskeytysvoiton. De Ridderin kypsyminen UFC-tasolle on ollut mun mielestä vähän yllättävää, mutta nyt tulee ihan selkeä tason nosto. Et Bo Nickal tasaisesti otti hippaa Paul Cragia vastaan, että tavallaan siellä ei ollut mitään hirveä ihmeellistä. Ja Meerschaert, tommonen vanha kanto, että senkään voitto ei ole mikään silleen ihmeellinen. Mutta nyt kyllä nähdään sitten, että mihin De Ridderistä on, ja sen sanon vielä tähän, että kun ajatellaan, että kuinka iso potkunyrkkeily ja tainyrkkeilymaa Hollanti on, niin yllättävän vähän sieltä tulee hyviä vapaa-ottelijoita, niin Reinier De Ridder niin ehdottomasti kuuluu sitten tämmöiseen globaaliin vapaa-ottelutasolle hyvin. Ja vaikka kyseessä ei mestaruusottelu, niin tietenkin pääottelu, niin 5 minuutin erää, niin varmaan aika strateginen lähtö saadaan ottelu, kumpikaan ei lähde ryskäämään, ja Robert Whittaker parhaimmillaan hallitsee etäisyyttä hyvällä liikkeellään tosi hyvin ja pitää itsensä puhtaana ja jopa semmoisella karatemaisella askeluksella räjähtelee ja iskee ja potkii osumia. Ja mä luulen, että se on ehkä se, millä hän pystyy sitten De Ridderin pitää, jos pystyy, niin pitää aisoissa sillä liikkeellä ja vastaiskuilla ja etäisyyden ylläpitämisellä. Että miten De Ridder pystyy sitten sen ison miehen herkän liikkeen selättämään ja sen miinakentän ylittämään. Häkkipainissa Whittaker on väkevä, riittävän hyvä yleensä, mutta De Ridder voi jopa tehdä jotain ihan hulluja, vaikka vetää guardia ja hakea lopetuksia sitä kautta. Tai painitilanteet, se voi olla jopa uhkarohkeata se hänen painiminensa. Mutta vaikea heittää tästä semmoista voimasuhdearvio, että näillä ja näillä tämä ja tämä voittaa, kun tietenkin ottelut ei otellut keskenään, ja sitten kun De Ridderillä on niin vähän UFC-minuutteja alla, ja niin
kapea otanta myös niin vastustajien tyylissä, niin että miten sen ongelman tässä sitten ratkaisee ja miten kumpikin ottelu voittaa, niin varsinkin The Readerin suuntaan, niin sitä on vaikea miettiä, että miten hän ratkaisee tämän Bobby Knucklesin palapeli. Mut veikkaan tasasta ottelua ja veikkaan, että ottelu tulee kestämään takuun varmasti yli puolen välin. Ja olisi makeeta nähdä, että hollantilainen saisi otteluun vietyä mattoon ja uhkaamaan lopetuksilla ihan jo senkin takia, että nähdään, että missä Whittakerin painitaidot menee suhteessa häneen. Chimaevia vastaanhan nyt ei sitten riittänyt. Ja sitten yksi on se, että mikä se psyykkinen ja henkinen voima vielä Whittakerilla on, että hänellä tosiaan edellismatsissa meni hampaat ja leukamurto, kun Chimaev vähän rutisteli ja on ollut mestaruuden jälkeen sitten välillä vaikeampaakin ja ollut jotain masennusta, niin mitä sitten, että jos tässä ottelussa rupeaa tulee vaikeuksia, niin rupeeko sitten olemaan se, että ne henkiset voimavarat taistella, niin on käytetty. Mä en sano, että näin on, mutta se varmaan sitten nähdään ottelun aikana, että mikä se on se bensatankki tuo korvien välissä. Parhaimmillaan niin Whittaker on kyllä ihan todistetusti maailman paras entinen keskisarjan mestari. Hienokseltaan sanoisin, että Aussi lähtee tähän otteluun ennakkosuosikkina. Mutta jännä matsi ja tykkään tästä otteluparista. Tämä siis pääotteluna Abu Dhabissa. Toinen pääottelu, niin sielläkin tullaan näkemään entinen UFC-mestari, joka on matkalla kohti uutta mestaruusottelua. Ja tässä viitataan Peter Janiin. Parviainen toteaa, että toisessa pääottelussa Peter Jan kohtaa Marcus McGheen. Jan on ollut vähän alamäessä, mutta vastustajatkin on olleet eliittiä. Tässä on nyt paikka näyttää, että hän kuuluu edelleen kärkikainoihin. McGhee taas nälkäinen haastaja, jolla on hyvä momentti päällä. Uskon, että tämä voi olla tosi viihdyttävä ja jopa verinenkin matsi. Joa dikkaa Janin matseista, yleensä hyvää katsottavaa ja odotan täältäkin sitä, että kädet viuhuu vikkelään. McGhee on itselle suht tuntematon, olen nähnyt vain yhden matsin, ja jos sen perusteella pitää veikata, niin Jan nakuttelee 3 erää kaveria kuonoon ja nappaa selvän pistevoiton. Tosiaan miesten kääpiösarjan ottelusta kyse 3 5 minuutin erää. Marcus McGhee 10-1 listalla tulee tähän otteluun. Peter Jan otellut merkittävästi enemmän, 18 voittoa, 5 tappioa. McGhee on tuuman verran pidempi ja pari tuumaa enemmän ulottuvuutta. McGhee on 3 vuotta vanhempi ja oikea kätinen, kun sitten Peter Jan vaihtelee puolia. Molemmat lyö aika paljon osumia. Peter Jan lyö 5,11, kun vähän yli 6 lyö McGhee. McGhee ottaa vain 2,8, kun Peter Jan 4,1, eli siinä on niinku selkeä suhdeero, mutta toki sitten vastustajien taso McGheella on ihan erilainen, mitä Peter Janilla. Peter Janin edellinen ottelu oli voitto entistä kärpäsarjamestarista Davison Figueiredosta ja sitä ennen Song Yadongia vastaan voitto. Tätä ennen sitten kärsi mestarille Merab Dvalishvilille tappion ja samoin Sean O'Malleylle. McGhee kohtasi Martinezin, Bolanosin, Buissin ja Newsonin UFC-urallaan ja niistä toi ensimmäinen on contenderin puolella. Katsotaan nyt vielä, että ei ollutkaan. Newson, se ei ollutkaan contenderi, vaan se pääsi suoraan silloin ottelemaan ja se on ollut huhtikuussa 23. Rankingien puolella ottelijoiden sijoitukset menee sillä lailla, että Peter Jan on kääpiösarjassa 3. haastajana ja sitten Marcus McGhee on siellä 13. Tämähän tuntuu ihan epäloogiselle otteluparille, mutta Jan haluaa otella ja ei löydy muita vastustajia, niin tämä on sitten mitä tarjotaan. Mutta Peter Jan mielestäni lähtee ennakkosuosikkina tähän. Yksi omista suosikkiottelijoista on monipuolisuutensa takia. Todella hyvä ottelija. Se, että pystyykö pistää kesken, sitä mä epäilen. McGhee kuitenkin ihan hyvä pitämään itsestään huolta. Ammattilaisuralla kuitenkin vain 1 tappio. Se on toki kuristustappio, mutta eihän toi Jan varsinainen jujutsu-mestari ole, vaikka on hyvä painimaan, niin eihän kaiva sitten matossa lopetuksia. Siitä sitten haetaan taas
Sandhagen Dvalishvili-ottelun voittajalle haastajaa, niin tämän voittaja tietenkin voi, varsinkin jos on Petrian, niin olla siinä ihan realistisesti. Mennään korttia eteenpäin. Sportautisti vuoro taas aloittaa Magomed vastaan Barriol. Shara Bullet, odotan isoa tasannostoa edellistä matsista, jossa ei aivan aseettomaksi vastaiskijaa Michael Venom Pagea vastaan. Mies on näyttävä ja hyvä ottelija, mutta välillä riittää, että matsi voitetaan ilman double spinning backfistejä ja hienoja yläpotkuja. Perustekemisen täytyy olla kunnossa, jos mielii nousta keskisarjan rankingiin. Silti toivon, että sieltä tulee joku makea lopetus ja Dagestani vie voiton. Parviainen toteaa, hyvä taistelu. Magomedov on ollut todella näyttävä ja aggressiivinen ottelija, jonka pystyarsenaali on vaarallinen, mutta Barriolt on kokenut ja kestää painetta. Jos Magomedov ei saa lopetusta, Barriolt kääntää ottelun edukseen ottelun edetessä. Joha muistuttaa, että ostarihakka ja Shara saa vastaansa hormonihirmun Kanadasta nimeltä Barriolt. Viime matsin jälkeen on ollut huhua, että Shara ei saisi edes enää otella UFC:ssä, mutta huhut osoittautui vääräksi. Ja pystymylläkkä tästä saadaan aikaa Joan mielestä. Tosiaan Shara Magomedov yksi ilmäinen ottelija, ei varmaan Jenkeissä pääse ottelemaan, mutta näissä arabimaissa sitten hänelle lyödään sitten lääkäritarkastukseen sellainen leima, että pääsee ottelemaan. Itse en varsinaisesti tuosta Sharasta välitä mitenkään, aika laiskasti ottelee ja tavallaan sille on rakennettu sitten sopivia vastustajia ja luotu silleen uraa, ja tämä Barrioltkin on sitten kohtuullisen hänelle sopiva, hidas ottelija, mutta kai tämän voi katsoa, ei se siitä ole kiinni, mutta ennemminkin mä toivon vaan, että Shara häviää. Hänen käytöksensä ja tämmöinen väkivaltainen käytös ja lukkopainimatsissa hävittynä toisen potkiminen niin on aika rottamaista, mutta mitä niiltä voidaan odottaa? Hänen seurueessaan löytyy sitten kaikenlaista tekijää ja noilla tavoilla kun mennään, niin multa ei ainakaan saa arvostusta. Mutta sitten kun mennään korttia alaspäin, niin tämä on sitten hyvä nosto ja tämä tulee sitten kans toinen osapuoli on Venäjältä ja toinen ottelija sitten tulee Brasiliasta, Carlos Leal, Muslim Salikov miesten välisarjan ottelu. Tämä on Prelien puolelta, mulla on järjestys vähän hypännyt, mutta älkää välittäkö siitä. Niin toteat takakiertopotkuja lähes työkseen esittelevä Muslim Salikov, joka kohtaa itselle täysin tuntemattoman Carlos Leal, niin vieläkö nousee vanhan miehen jalka? Ja eiköhän nouse, ja Brassi nukkuu ennen täyttä aikaa. Ja Sportautista on samaa mieltä, että King of Kung Fu edellisessä UFC-matsi jätti jäätävän hienon kiertopotkun Song Kenania päähän, ja matsi olikin sitten siinä. Selkeästi jalka nousee vielä 40-senäkin. Ja tilastoniilona kaivelin vähän, ja nämä tilastot on jäätävät luettavaa varsinkin Sandan ja potkunyrkkeilyn puolella. Tässä viitataan siis Muslim Salikovin tilastoihin. 199 matsia, 185 voittoa, 13 tappiota ja 1 tasuri. Voittanut 5 kertaa Sandan MM-mät. Ensimmäinen Kiinan ulkopuolinen ottelija, joka on voittanut King of Sanda-turnauksen. Joku matikkanero oli laskenut tolla määrällä otteluja saatella 18 vuoden ajan kuukauden väliin, että tuohon pääsee. Joo, mutta turnauksessa tietenkin otellaan sitten enemmän. Vapauttelun puolen lista on hurja 21 ja 5. Muslim Salikov on pari takakiertärityrmäystä tarjoillut, ja nyt Carlos Lealin rooli voisi olla sitten se sama, että häntä toivotaan nukutettavaksi. Mutta ei Leal mikään huono ottelija. Hänelläkin kuitenkin 22 voittoa, 6 tappiota. UFC:ssä kuitenkin vasta 1 ja 1. Niin. Ehkä tässä on nyt ihan rehellisesti sanottu, että Muslim Habibin ja näiden Dagestanin ja Muslimiklaanin saa suotuisia vastustajia ja näyttäviä tyrmäyksiä, niin tämä on nyt sitten se, mitä on tarjolla. Mäkin veikkaan, että King of Kung Fu, vaikka vanha herra onkin, niin pystyy sitten hyvällä potkupelillä ja liikkeellä, niin Carlos Lealin pitämään aisoissa. Taku varmasti tulee viihdyttävä ottelu. Okei, sitten Preleistä vielä lisää nostoja. Sportautis nostaa tämän otteluparin miesten kääpiösarjasta, missä Bryce Mitchell tiputtaa kääpiösarjaan höyhensarjasta kohtaa Said Nurmagomedovin. Bryce Mitchell 17-3, Said Nurmagomedov 18-4 listalla.
Mitenköhän Mitchellin painonpudotus sujuu, sitä me ei vielä tiedetä, se tullaan näkemään. Hän on parivaljakosta 2 tuumaa pidempi, ulottuvuus miehillä on sama, Bryce Mitchell vasuri, Nurmagomedov oikea kätinen. Itse asiassa Bryce Mitchellillä todella vaatimattomat nämä lyöntilukemat, vaan 2,5 lyöntiä per minuutti, toki ottaakin vain 1,6, ja Nurmagomedovilla sitten 3,3 annetaan ja 2,2 otetaan. Kaatojen puolella Bryce Mitchellillä aika kova luku, 3,27 per vartti, eli reilu kaato per erä. Nurmagomedovilla se on vain 1 per vartti, eli kerran ottelun nappaa sitten kaadon. Nurmagomedov on tosi nopea ja tarkka iskiä. Ei mikään kova tyrmääjä, varsinaisesti yhden lyönnin tyrmääjä, mutta Bryce Mitchell tulee aina pää edellä ja tarjoilee naamaa siihen ja haluaa varmasti sitten lähteä hukuttamaan Nurmagomedovia, joka edellisessä ottelussaan niin joutui aika tiukoille brasilialaista vastaan. Mikä se nimi nyt oli? Niin, just Oliveira vastaan, kun otteli viime viikolla, niin Oliveirahan väsytti Said Nurmagomedovin ja voitti sitten todella tiukan ottelun, ehkä joku tämmöinen samankaltainen strategia sitten voisi olla Bryce Mitchellillä mielessä. Toki Bryce ottelee ihan selkeästi tunteella eikä taidolla tai järjellä. Sportaa tietysti totta, että Mitchell tuli John Silvan runtelemaksi ja Nurmagomedov kaasutti itsensä pois Oliveiraa vastaan helmikuussa. Jenkki tuli painoluokkaa alaspäin edellisen tappion jälkeen. 50-50 matsi. Dagestanilta odotan jotain hienoa yläpotkua, millä matsi loppuu. Näitä nähtiin jo edellisissä matsissa jo liiaksi, mutta nyt jos sitten kolahtaisi. Joo, UFCn kovin räppäri Bryce Mitchell kohtaa Said Nurmagomedovin molemmilla tappiot alla. Joo, veikkaa, että Bryce voittaisi, ehkä siinä mietitään sitten, kun koko on enemmän, että josko se siinä sitten jeesaisi, mutta kyllä Said Nurmagomedov on hyvä ottelija ja kyllä se Oliveirakin on itse asiassa oli tosi iso tuohon painoluokkaan. Bryce Mitchellillä siellä höyhensarjassa ei vaan riittänyt, että se oli niinku todistettu, että tämä on nyt sitten vähän semmoinen kriisiratkaisu, että jotain pitää tehdä, jos halutaan vielä UFC:ssä pärjää, niin painoluokan vaihto on sitten vähän tekohengitystä. Sitten Flat Eartherille toivon mukaan kuitenkin ottelura jatkuu. Ehkä hänen jutuistaan en niin välitä, mutta värikäs ottelija ja ainakin tarjoaa hyvän matsin useammin sitten häviäjän roolissa. Otetaan vielä pari nostoa. Täällä on Parviaiselta miesten kärppäsarjan matsi Almabaev Ochoa, niin tätä ei ehkä hehkuteta etukäteen, mutta voivat varmasti varastaa shown. Almabaev teknisesti todella hyvä ja monipuolinen kasakkiottelija ja Ochoa sitten on voimakas ja kykyä yllättää. Nopeaa tempoa ja vauhtia Parviainen pohtii. Ja sitten vielä toinen nosto Nikita Krylov vastaan sitten Uzbekistanin, tai Krylov ukrainalainen, toki Venäjän lipun alla taitaa nykyisin notella kohtaa Bogdan Guskovin uzbekkiottelijan miesten kevyessä raskaassa sarjassa. Ja Parviaisen saatesanat on näin, että lähtökohtaisesti tyrmäyshakuinen matsi. Molemmat tykkää ratkoa nopeasti ja tulee varmaan heti kovaa alusta. Ja Krylovilla enemmän kokemusta, mutta Guskov on vaarallinen, kun saa iskun perille. Eka erä voi ratkaista. Niin, kun puhutaan isoista miehistä, niin näin siinä helposti sitten, että todennäköisyyksienkin valossa voi käydä. Tässä oli UFC Fight Night Abu Dhabi, Whittaker The Ridder nopeasti läpikäytynä. Fight Pass näyttää prelit kello 19 lauantaina ja sitten Viaplayn puolella kello 22 hypätään pääkortin pariin ja Ylilöinti Studio YouTube-kanavalla, mitä todennäköisemmin pidetään live-seurantaa, johon saatte tulla mukaan viettämään sitä lauantai-iltaa. Ja jos vapaa-ottelu haluaa nähdä, niin tänään torstaina kun nauhoitetaan, niin UAE Warriors myös UFC Fight Passilta. UAE Warriorsin tapahtuma 62 kello 18 katsottavissa, eli kamppailu nälkäisille kaikenlaista heinäkuun iltoihin. Ja nyt me mennään vielä katsoa postilaatikkoa, mitä siellä on. Siellä on itse asiassa aika paljon kaikenlaista. Nähdään siellä. Ylilyönti podcast.
Kamppailukansan radio. Kamppailukansan radion puolella ensimmäinen kommentti tulee Rantasen Petriltä, ja tämä vähän liittyy viime viikonloppuun ja Oleksandr Usykkiin. Tämä tuli vähän myöhässä, mutta tämä on hyvä aihe silleen yleisesti. Tony Bellew sanoi ennen Fury 2-ottelua, että Tyson sanoi prässäävänsä Usykkia, että tyhmin idea ikinä, koska Usyk on maailman paras ottelemaan taaksepäin. Tuo tuli mieleen, kun tätä matsia katsoi, siis Duboisata vastaan tätä kakkosta. Duboisin taktiikka oli selvästi sama kuin Joshua-matsiin, eli paine, paine ja paine. Ei onnistunut alkuunkaan, kun heti kongista Usyk naputteli jabia naamaan, liikkui alta pois ja paukutteli vasenta vastapalloon. Rupesin miettimään taaksepäin. Omien muistikuvien mukaan Gassiev koitti antaa painetta, Joshua koitti antaa painetta uusinnassa, Fury koitti antaa painetta uusinnassa ja nyt Dubois. Kaikki nämä matsit Usyk voitti mielestäni helpohkosti, vaikka Joshua uusinnassa tuomarit näkikin matsin melko tiukkana. Onko Usyk maailman paras ottelemaan paineen alla ja mikä tekee ottelijasta hyvän ottelemaan taaksepäin? Vastataan tähän, että Usyk on varmasti yksi parhaimmista ottelijoista niin kuin strategisesti semmoiseen ei passiiviseen puolustukseen, vaan aktiiviseen puolustukseen, sijoittautumiseen liittyen. Ja sitten mikä sitten tekee hyvän sit taaksepäin ottelusta, niin hänellä on tosi hyvä asento, vaikka tulee sitä painetta. Että hän ei liiku taaksepäin toisen sanelevana, vaan hän valitsee sen etäisyyden ja liikkuu pois alta ennen kuin tavallaan joutuu tiukkaan paikkaan ja ei jää köysiin roikkumaan, ei jää kulmaan lepäilemään. Eli ehkä Usykin paineen alla ottelemisen taito on se, että hänen kokemus ja järki, sijoittautuminen kehässä on niin hyvää, että hän ei jää niin sanotusti jumiin, että hän liikkuu ennen kuin toinen pystyy luomaan sitä painetta. Ja liikkuu ensimmäisenä, mihin ikinä meneekään, eikä siinä liiku sitten, kun toinen pakottaa liikkumaan. Niin ehkä mä mietin sitä täällä, että mikä hänen tosta tyylistään tekee erikoisia. Sitten hän on tosi hyvä keskittyminen. Et pitkäkin ottelu, niin hän jaksaa noudattaa sitä puuduttavaa strategiaa alusta loppuun asti, millä voittaa. Jos katsotaan vaikka Duboisin tätä kakkosmatsia, niin Dubois aluksi lähti vähän reippaammin ja sitten se kuitenkin pysähtyi, rupesi niiailemaan ja loikkimaan ja kaatuilemaan. Eli tavallaan se, mitä Dubois oli harjoitellut, niin hän jaksoi tehdä sitä ihan vähän aikaa ja sitten ei enää jaksanutkaan. Ja vastaavasti Usyk tietää, mitä hänen pitää tehdä. Hän ei hae pikavoittoja, vaan hän pysyy siinä suunnitelmassa ja toteuttaa sitä orjallisesti. Ja lopputulos on se, että ei ole tullut yhtään tappioa. Aika hienoa. Ja annetaan vielä Petri jatkaa. Kun katsoo millaista jälkeen Usyk tekee uusinnoissa, niin en ihan hirveästi antaisi kenellekään voittosaumaa, jos on kertaalleen käynyt häviämässä. Tietokone raksuttaa sellaiseen tahtiin, että vastustajat melkoisia taikatemppuja saa tehdä, jos Usykin haluaa uusinnassa voittaa. Usyk todennäköisesti ottelee vielä kerran, mutta itse melkein toivoisin, että lopettaa, ei tarvitse enää mitään todistella Parkerista, Furystä ja ehkä jopa Moses Itaumasta on ollut puhetta. Fury tuskin on kovin nopeasti halukas kehään, Usyk tuskin haluaa odottaa vuotta vikaa matsiin, plus Fury saisi entistä pahemman selkäsaunan. Parker on nykyisellään tosi hyvä, mutta Usyk on selvästi parempi ja tyrmäisi Parkerin. Itauman tulevaisuuden nimi, ja jos olisin Mosesin taustaykössä, niin en ottaisi riskiä tässä kohdassa lähteä Usykia haastaa. Antaa miehen lopettaa selkeä, Itauma voi ottaa valtikan raskaansarjan kuninkaana. Markus Kaira oli sitten lisännyt vielä, että hän on nähnyt Sheikki Turki Al-Shikin niin toteavan, että Moses Itaumaan haluaisi nähdä Usykia vastaan, mutta se on vähän samaa mieltä, vähän liian nopeasti, että sitten voi käydä samalla kuin Duboisille, että koko ura menee ihan päin persettä, kun ottaa sitten Usykille turpaa, jos ottaa. Ja sitten taas Usykille tuo Itaumaa ei ole millään lailla niin mielenkiintoinen. Hei, sitten lappalaisen Henkka vielä laittaa tähän yhden tilastofaktan, missäköhän mulla on se tuolla tallella täältä. Tämäkin liittyy viime viikon loppuun, niin täällä on katsottu ottelijoiden ottelupalkkioita, niin UFC 318 niin yhteenlaskettu ottelupalkkio kaikilla ottelukortin ottelijoilla oli 8 400 000. Nämä on siis ilmeisesti ilmoitettu jonnekin urheilukomissiolle tai jollakin, totta kai siellä on varmasti PPV-bonuksia vielä päälle.
mutta pelkästään Alexander Usykin ottelupalkkio tästä kyseisestä viime viikonlopun ottelusta 132 miljoonaa. Eli aikamoinen epäsuhde. UFC kuitenkin tekee hirveän summan rahaa, niin siellä ei ottelijoille makseta sit käytännössä mitään. Ja Usyk tietenkin nappasi nyt yhden historian isoimmista kertapalkkioista, mutta ansaitsee sen kyllä todellakin. Hieno voitto, mutta tosi jos ajatellaan, että jos mennään, UFC pyörittää muutama vuosi sitten ainakin niin miljardi liikevaihtoa, ja sitten on sanottu näin, että UFC noin 15% maksimissaan omasta liikevaihdostaan menee ottelijoille, niin miljardista niin se on 150 miljoonaa. Eli Alexander Usyk tienasi yhdestä ottelusta saman verran kuin kaikki UFC-ottelijat yhden vuoden aikana. Niin se on mun mielestä ihan hyvä tommonen heitto. Toki UFC on vähän kasvanut ja se voi olla, että se on vähän se niinku totaali on sieltä kasvanut, mutta ei tää niinku suhdelukuna niin ihan hirveästi heitä. Niin siinä on jotenkin pohdittavaa. Kun numerot on tarpeeksi isoja, niin niitä ei oikein hahmota. Mutta sitten kun ne laittaa johonkin tämmöiseen vähän verrannolliseen kontekstiin, niin toi on huikea summa, toi 130 miljoonaa, ja samaan aikaan voi ajatella, että UFC kyllä niinku kairaa aika härskisti kaikkia ottelijoita sitten. Mutta tällaista se on. Parviaisen vuoro jatkaa ja mennäänkin UFCn puolelle. UFCn PPV-tapahtumat siirtyisivät tulevaisuudessa Netflixiin. WWE Raw on jo siirtynyt sinne ja Netflix vaikuttaa panostavan kovaa live-urheiluun. UFCn ja ESPN:n diili taitaa olla voimassa ainakin vuoden 2025 loppuun, näin se muuten on. Niin voisiko Netflix olla seuraava iso jakelija, kun sopimus päättyy? Moni fanikin on kuitenkin siirtynyt katsomaan PPV-otteluita laittomasti netistä, koska nykyään on niin helppoa ja kätevää katsoa tapahtumat ilmaiseksi. Mikä ratkaisu on varmasti osaltaan nakertanut virallista PPV-myyntiä? Eli onko nykyinen PPV-malli siis enää kannattava? Vai voiko Netflixin kaltainen kuukausimaksupohjainen palvelu olla parempi ratkaisu? Vai onko UFC:n nykyinen PPV-malli liian tiukasti rakennettu ESPN Plusan ympäri, ettei tällainen muutos ole järkevä liike? Olisi kiinnostavaa kuulla teidän näkemyksiä, mitä se tarkoittaisi faneille ja näkyvyydelle, jos UFC päätyisi joskus vielä Netflix-alustalle. Joo, tämä on siis muutos, mitä ollaan mietitty ja pohdittu, että minkälainen tulee olemaan UFCn seuraava jakelukanava. Ja mehän ei mene mitenkään niin kuin suhteessa ESPN tai mihinkään muuhun, että Viaplayn diili voi olla ihan eri mittainen, mitä toi on. Euroopassa on ihan omat diilit, Väli-Amerikassa, Etelä-Amerikassa. Tuossa on kyse kuitenkin sit niinku lähtökohtaisesti Pohjois-Amerikasta. Netflixin kaltainenhan voisi olla Amazon Prime, varmasti molempien kanssa keskustellaan, mutta jos ajattelee sitä silleen isossa kuvassa, että Netflix, joka on todella iso globaali toimija, maailman isoin striimauspalvelujen tuottaja, joka tekee plussaa, mikä on harvinaista, ja sitten taas nämä valtaosa urheilutoimijoista niin on tosi tiukoilla. Teoriassa Netflixillä olisi rahaa laittaa siihen kiinni, ja sitten UFC voisi saada globaalin partnerin näin niin kuin jakelun kannalta, ja joku Kiina ja kaikki tällaiset voisi olla siinä samassa. Ja mun mielestä Dana White jossain sanoi, että uuden TV-yhtiön TV-sopimuksen muuta vaikka contenderien määrä, Dana White's Contender Series voisi kasvaa. Eli siellä voisi olla ihan semmoisia niin kuin tuotannollisia hyötyjä, että UFC pystyisi tarjoamaan sitten vielä enemmän tuotetta. Mikä se ikinä tuleekaan olemaan, niin sehän olisi kaikista kivointa, että se olisi yksi paikka. Mutta se, että onko kellään siihen rahaa, ja sitten taas jos ajatellaan kuluttajia Pohjois-Amerikasta, jos Fight Nightit menee Amazon Primelle ja PPVt jää vaikka ESPNlle, niin se on sitten taas niinku kallis juttu faneille, ja sitten kun mitä joudutaanko me jotain maksaa, siis UFChän aikoo vedättää tosta niinku moninkertaisen summan, mitä ESPN on maksanut, eli eihän se raha niiltä TV-yhtiöiltä tule silleen tipu taivaasta, vaan ne tulee meiltä tilaajilta.
Eli mihin ikinä se meneekään, niin se tulee tarkoittamaan sitä, että se maksaa. Et Netflix ehkä pystyisi sitten vaikka luomaan oman urheilupalvelun tai niillä voisi olla sitten niinku resursseja tuollaiseen, että niiden se niinku iso koko tuotannollinen kenttä on niin suuri, että UFC niinku olisi helpompi saada siihen, tai Amazon. Mut mielenkiintoinen se on. Tietenkin itse tykkään siitä, että saisi mahdollisimman helposti kulutettua ja näkisi kaikki, ettei tarvitse olla 1000 eri kanavaa. DAZNhan pyrki siihen, että ei ole mitään PPV-juttuja, kun se perustettiin ja sanoi, että ei tule järkkää mitään PPV, mutta ei rahat riitä, pakko järjestää PPV, jos haluaa pysyä pystyssä. Et se taas niinku on sotinut tätä hommaa vastaan, ja DAZN on vissiin tehnyt hirveän määrä tappia, ja nyt Sheikitkin on saudeasti työntänyt sinne rahaa ja ottanut osakkuuden siitä. Ja kaikki bisnekset, mitä nuo urheilubisnekset tekee, saudit, niin nehän ei ole mitään tuottavia, vaan ne on siis rahareikiä ja heidän poliittisia investointeja. Mutta seurataan tilannetta, loppuvuoden aikana varmasti selviää. Sportautistilta tulee sitten hyvä tämmöinen kysymys. Mitä mieltä olet siitä, että ottelijat palaa pikaisesti ottelemaan sen jälkeen, kun heidät on tyrmätty? Onko se uusi trendi UFC:ssä vai onko tämä tavallista? Omasta mielestä osa jopa palaa huolestuttavan nopeasti takaisin. Esimerkkinä Jamal Hill, joka on tyrmätty lähiaikana useampaankin otteeseen. Nikita Krylov koki tappion teknisellä tyrmäyksellä huhtikuussa ja nousee jo nyt uudestaan ottelemaan. King Green tyrmättiin aivan kylmäksi kiertopotkulla maaliskuussa 319 preleissä on mukana. Myöskin Oliveira on ilmaissut halunsa otella vielä tämän vuoden puolella uudestaan vaikka toppureiski miehestä sielun pihalle. Lähitulevaisuudesta löytyy vielä hyvänä esimerkkinä Tony Ferguson nyrkkeilemässä. Varsinkin Jamal Hill on ollut aivan varjojen mailla ekasta tyrmäyksestä lähtien. Väitän, ettei miehen paikka todellakaan ole siellä häkissä vielä pitkään aikaa. Omasta mielestä Hillin kohdalla ollaan jo lähellä sitä, että UFC-taivaalla on lähellä loppua. Niin. UFC:tähän ei kiinnosta ottelijat millään lailla. Ne on heille keinoja tehdä rahaa. Että jos heillä on myyvä, he tarvii tapahtumaan jonkun ottelijan, ne laittaa sinne kenet tahansa käyttöön. Niin kuin ketä on saatavilla ja kenellä voidaan sitten myydä jotain. Kun ei ole mitään etujärjestöjä, ei ole mitään oikeuksia urheilijoilla, niin urheilijat ottaa ne tarjoukset vastaan tai sitten on työttömiä. Eli periaatteessa tämä neuvotteluasema on niin huono urheilijoilla. Ja sitten kun tiedetään, että se ura on tosi lyhyt, niin jos mä jäänkin vuoden tauolle, niin suomeksi sanottuna mä en tiedä mitään. Sitten mä tuun seuraavaan matsiin vuoden päästä, sitten tienaan sit 20+20. Pitäisikö sillä sitten taas niinku elää seuraava vuosi ja maksaa viime vuoden kulut? Et kun ne palkat on niin mahdottomia. Eli tuo taloudellinen narratiivi urheilijoilla on niin orjuttava, tai kannustaa siihen, että kannattaa ottaa kaikki, mitä pystyy. Ja sitten samaan aikaan UFC:n asema siinä, että kun se on niin vahva saneluasema, niin ne pystyy sitten vähän niin kuin hyödyntämään, tai ei vähän, vaan pystyy hyödyntämään ja hyödyntääkin sitä. Ja urheilukomissiothan antaa sitten tämmöisiä tyrmäyksen jälkeen jotain kilpailukieltoja, sairaslomia, että sut on tullut tyrmätyksi, sitten lääkärin lausunnolla voit vapautua siitä niin kuin akuutista riskistä. Mutta eri osavaltioissa Jenkeissä niitä on erilaisia ja ne on aika äkkiä niin kuin suuntaa antavia, että niissä ehkä puhutaan sitten tosiaan niin kuin akuutista riskistä, että okei, sä oot nyt toipunut tästä tyrmäyksestä, sulla ei ole enää aivotärähdysoireita vaikka tai jotain ja nyt oot niin kuin siis periaatteessa terve, mutta oot sä niin kuin henkisesti terve, oot sä todellisuudessa palautunut siitä, niin menee ja tiedä. Sitten se, että kun tyrmäyksiä on tosi erilaisia, että kun me puhutaan tyrmäyksistä, niin se on niin kuin selkeä, että ajatellaan, että okei, että nyt on tyrmätty, että sen pitäisi lepää, mutta todellisuudessa se on voitu vaikka löydä kropasta pihalle, se on niin kuin seuraavana päivänä jo valmis, näin niin kuin ajatuksena, ja joskus jos joku vaikka osuu vähän leukaa, sä et saa aivotärähdystä, mutta sä nukahdat siitä ja tuomari tulee väliin, että sä oot palautunut siitä ja niin kuin samana iltana lähtökohtaisesti. Niin näissä on niin isoja eroja, että mikä se niin kuin tyrmäys on. Ja sitten se, että sua ei tarvitse tyrmätä. Sä voit ottaa tosi tiukan matsin, missä tulee kovia osumia potkuivaksi suojaukseen ja niistä tulee niin kuin semmoista kumulatiivista vaikutusta.
mitä kukaan ei edes tiedä, että se ei näytä silleen, että sulla olisi käynyt mitään, mutta sulla voi vitsi huippaa vaikka kuinka pitkään. Itselle ei ole koskaan käynyt silleen, mutta niin kuin teoriassa. Niin tämä on niin jotenkin semmoinen moniulotteinen ja vaikea asia. Ja tavallaan siihen ei ole mitään yhtä semmoista ratkaisua, mutta toivoisin tietenkin niin kuin isossa kuvassa ottelijoiden turvallisuuden parantamista, ottelijoiden oikeuksien parantamista ja sitä, että se taloudellinen orjanarratiivi ei olisi niin julma, että pystyisi tarvittaessa lepäämään. Toivon mukaan tuosta saa nyt jotain puhetta kiinni, mitä ajattelen. Ja sanon vielä sen, että jos itselleni kävisi, ei ole koskaan käynyt, mutta jos kävisi tai jollekin omalle valmennettavalle tai lähipiirille kävisi joku paha tyrmäys, kyllä mä aika tarkkana siinä toisin sitten ja noudattaisin sitten lääkärin ohjeita ja kaikkea sitä tilannetta seurattaisiin ja katsottaisiin, miten homma menee, ettei sitten tule mitään pahempia jälkiseuraamuksia. Okei, sitten puhutaan vähän lisää lyömistä ja Samuel Muuranen niin on Sherdokin foorumilta löytänyt tällaisen listan UFC-ottelijoista. Eniten vastaanotettuja merkittäviä iskuja per minuutti. Top 5. Justin Gaethje 7.18, Brian Ortega 6.59, Calvin Kattar 6.55, Max Holloway 4.74 ja Dan Hooker 4.72. Ja sitten jos laitetaan vielä 10 asti, niin se jatkuu Marvin Vettori, Dustin Poirier, Donald Cerrone, Tony Ferguson, Nate Diaz. Yksikään näistä nimistä ei jotenkaan niinku yllätä. Mutta se, mikä Joa tuosta bongasi, että melkein kaikki on 70-kilosia. Eli onko tämä merkki siitä, että siellä lyödään tilastollisesti eniten? Se voi olla. Tonkikaa tuota aihetta, että jos siihen on jotain syytä, että miksi ne on 70. Toki se on kilpailutussarja, paljon ottelijoita. Nämä kaikki ottelijat on vielä aika vanhoja, ketä tässä sitten on. Raskassarjassa tietenkin lyödään vähemmän ja siellä matsit loppuu teoriassa nopeammin. Mitäkään pienemmissä sarjoissa periaatteessa lyöntimäärät on suurempia, koska ollaan niin nopeampia, niin kuin yleensä pienemmissä painoluokissa tehdään enemmän, mutta ehkä myös siellä sitten tehdään liikkeen kautta enemmän, että niissä lyöntitilanteissa ei ole niin paljon, mutta on mielenkiintoinen kyllä tollainen tilasto. Kaikki nämä ottelit, joita tässä on, niin näähän on tämmöisiä kansansuosikkeja. Eli jos haluat olla suosittu vapaa-ottelija, niin torjun naamalla. Joo. Kukas näistä on mestari? Max Holloway on ollut mestari. Ja niin, siinähän se sitten onkin. Oliko Gatesillä väliaikainen mestaruus? Mennään eteenpäin. Tämmöinen pieni tekniikkakorneria sivuava kysymys. Santeri Vahtera kysyy, tämä on tullut YouTube-puolelta, että onko Jaakolla jotain esikuvaa valmennushommissa? Oikeastaan jokainen valmentaja, ketä mä oon tavannut, on valmentanut mua, valmentanut muita, on ollut läsnä. Jokainen oma treenikaveri, jokainen tyyppi, ketä mä oon itse valmentanut, niin ne on kaikki vaikuttanut siihen, että miten mä valmennan. Et jokainen on antanut esimerkkejä onnistuneista, tai esimerkkejä, että tämä ei ehkä toimi. Ja semmoinen, mulla ei ole mitään semmoista idolisuudetta johonkin yhteen ihmiseen, että toi on makea tyyppi. En mä myöskään ottelijoita kohtele. Mä oon niinku huono fanittaja. Mä näen asioissa monesti niinku hyvää ja samassa asiassa sitten jotain vähemmän hyvää. Niin sit jos ottaisi jonkun esikuvan valmentamista, niin sä voisit sit samalla tavalla ottaa sen heikkoudetkin. Ja tää ei tarkoita sitä, että itse olisin parempi kuin kukaan. Mut se on vaan niinku se, miten mä katon sitä maailmaa ylipäätään, että poimii vähän sieltä täältä. Ja osat asiasta on niinku ylhäältä päin, että jotkut on mua parempia, kokeneempia, meritoituneempia, mutta yllättävän usein sitä oppia löytyy sieltä, mitkä on niinku vähemmän kokeneita tai vähemmän meritoituneita. Heillä saattaa olla jotain hyviä näkökulmia. Ja ehkä kaikista eniten sit katsoo sit joidenkin osa-alueiden spesialisteja. Et jotain, no mä mainitsen vaikka Juhan Lahti, joka on tuossa naapurisalilla yksi mun kaveri. Se on liikuntatieteiden tohtori ja on erikoistunut nopeusharjoitteluun, todella pätevä. Niin Juhanilta saa aina sitten teoriassa
pätevän vastauksen ongelmaan, joka mulla on, jos on. Ja sit se on myöskin inspiroivaa, kun joku muu on tehnyt jotain muuta, mitä mä en ole tehnyt ollenkaan, kun mulla ei ole mitään koulutusta mihinkään, mä oon ihan niin kuin toope, niin sitten kun jollain on sit niin kuin todella kattava pätevyys, niin sieltä voi sitten aina löytää sitten jotain semmoista, mikä itselle ei tule mieleen. Niin tällaiset on mulle niin kuin inspiraation lähteinä. Sitten tuossa nopeasti sanoin, että kaikki, ketä on itse valmentanut, opettanut, auttanut, niin peruskurssia vetämällä itse asiassa oppii tosi paljon valmentamisesta. Että sä koko ajan pystyt hiomaan niitä opettamisen metodeja, kun jengi tulee erilaisista lähtökohdista, ihan huonoja, ihan kokemattomia, ihan osaamattomia, vaikka ensimmäiseen harrastukseen, niin tavallaan sä näet vähän sitä, että mitkä on ne tavat, miten asiat kehittyy, ja se on semmoinen niin kuin jatkuva laboratorio. Hyviä, jos miettii semmoista niin kuin esikuvaa vielä, jos pystyykö mä nimeä edes ketään semmoista oikein niin kuin vapaa-ottelun kannalta, että mä haluaisin olla kuin toi. En mä oikein tiedä, että haluanko mä olla kuin ketään. Eikä mulla ole myöskään valmentajana mitään tavoitteita näin, että haluaisin olla maailman paras valmentaja tai haluaisin saada UFC-sukat tai jotain. Mulla ei ole silleen niin kuin sellaisia tavoitteita. Mulla ehkä on sanonut tämän joskus aikaisemmin, että mulla valmentaminen on, mä haluan toimia tyyppien kanssa, kenen kanssa mä haluan toimia, ketkä on mukavia, sopivia, kenen kanssa mä käytän sitä aikaa. Se ei automaattisesti tarkoita sitä, että niiden pitää olla maailman parhaita tai maailman huonoimpia, vaan se, että se tuntuu sille, että siinä on järkeä. Että se on itselleni mielekästä, mutta myös se, että mulla on annettavaa sille toiselle. Ja semmoinen sanonta, mä sanon, että toivoisin olevani riittävän hyvä valmentaja. Mun ei tarvitse olla paras tai makein tai arvostetuin, mutta jos mä oon riittävän hyvä urheilijalle X, kenen kanssa mä teen vuodesta toiseen töitä, niin se on semmoinen, mikä mulle riittää. Ja se tekee elämästä ihan tosi mukavaa, että ei tarvitse sitten olla jotain nimellisiä arvostuksia tai statuksia hakemassa. Mutta opettaminen ja valmentaminen on tosi mukavaa ja sitä voi tehdä monella tavalla ja se, miten mä teen sitä, niin se on itselleni sopiva tapa, jollekin muulle se on täysin sitten niinku utopistinen ja mähän on luonteeltani tosi ystävällinen ja kiltti ja en ole missään tapauksessa mikään hirveä julma valmentaja, kiva se on silleen olla semmoisessa ympäristössä sitten niinku valmentajanakin, missä itse viihtyy, että se ilmapiiri on semmoinen, missä itse pystyy sitten tekemään työnsä parhaiten. Santerin kysymys oli hyvä, mutta mun vastaus oli selkeästi vähän huono, kun en osannut vastaa noinkaan yksinkertaiseen kysymykseen, mutta toivon mukaan tämä riitti Santerille ja valmentamista on muuten tosi kiva puhua ja opettamisesta ylipäätään, se on hieno aihe ja kun se pätee niin kuin opettaminen voi olla koulussa opettamista tai urheilun opettamista tai elämän opettamista, mitä ikinä, niin se on niin kuin samankaltaisia aiheita, että ne ei ole vaan sidoksissa yhteen tiettyyn viitekehykseen. Mutta mennään eteenpäin ja täältä löytyy sitten meille vielä vähän listoja. Parviainen palaa tuohon viime jaksossa käsiteltyyn tyylikkäimpiin eläköitymisiin. Ja Habib Nurmagomedov 29-0 ja jäi siihen. Voitto Gatesista, eläköityminen häkis, ei tappioita, ei draamaa, täydellistä. Noniin, ja GSP palasi vuoden tauolta, voitti mestaruuden ylemmäspainoluokassa, hävisi jälkiä jättämättä, 2 painoluokan GOAT. Amade Nunes, dominaattori loppuun asti, voitto, hanskat häkkii, perhe vierellä, kuningatar poistui tyylillä, tähän muuten joku taisi jo vastaa, että Nuneshan tekeekin paluun, näin se on. Sitten Poirierin eläköityminen, tappio Hollowaylle, tunteikas ja rehellinen, jäähyvän, ei sankaritarinaa, vaan aito hetki. Ja Uriah Faberista voitto kotikaupungissa, yleisöhurraa, legenda tiesi milloin poistua lavalta. Joo, Uriah Faberhän oli tähän Global Fight League-hässäkään kiinnitetty, mutta sehän ei onneksi sitten toteutunut. Sportautisilta tuli hyvä lista. Tämä on semmoinen, mihin kannattaa, pistäkää niin sanotusti nimet mieleen. Top 5 nousevat nimet UFC:ssä. John Silva, Michael Morales, Islam Dulatov, Talison Teixeira, Mauricio Raffi ja extra vielä Terence McKinney ja Peyton Talbot. Joo, nämä on hyviä nostoja ja monista näistä on jo puhuttu ja osattu jo niin kuin John Silvaa
ja Mauricio Raffista on jo useampaan otteeseen päästy puhumaan, ja siellä on ollut näyttäviä näyttöjä. Dulatov näistä sitten tietenkin tuoreempaina. Teixeira kärsi tappion edellisessä ottelussa, mutta ihan tulevaisuuden nimi hänkin. Sitten on vielä Arto Mäenpään lista. Suomalaiset top 3. Menen UFC:hen, vaikka ei toivoakaan. Leksa, Maku ja Maga. Kaikilla UFC tähtää, mutta varmaan aika epärealistinen, kyllä. Su sanoo tavoitteita, mitä on vaikea toteuttaa, mutta jokainen, ketä menee UFC:hen, niin tietenkin ansaitsee paikkansa, ja onhan Maku siellä aika pitkän uran tehnyt, eli siitä turha hänelle ainakaan naljailla, mutta takaisin ei kyllä, on erittäin epätodennäköisesti tulee pääsemään. Parviaisella on yksi lista, ja tämä on mun mielestä hyvä lista. UFC:n top 5 teknisintä ottelijaa kautta aikojen, eli greatest of all time ja teknisyydessä. Siellä yksi, John Jones, hallitsee ottelun eri osa-alueet täydellisesti, monipuolinen, taktinen ja lähes vastustamaton. Muita ei olekaan. Se on vaan se paras. Top 5 ja 1 riittää. Mä oon samaa mieltä. John Jones on kyllä yksi kaikkien aikojen parhaista. Ja voidaan ihan sanoa, että paras häkissä, häkin ulkopuolella kuvottava, mutta noin. Arto Mäenpäällä on vielä meille tähän ihan loppuun toteamus, Janne ja Soukanmies puhumaan videotuotannosta, Jaakko saa vapaapäivän. Tällä viitataan sitten Soukanmiehen, joka tekee Teo Kolehmaisen videoita, Talasman Janne, joka Yllyönti Studion kuvaa ja editoi. Janne hän välillä onkin täällä ollut esiintymässä, ja Arto, kun sitä viimeksi pyysi sitä studiotouria, niin varmaan tullaan sellainen toteuttaa, vähän käydään läpi, että mitä täältä löytyy. Ja mielellään videotuotannoista ja tällaista puhutaan, me tykätään sitä tehdä, niin ehkä jotain sellaista johonkin liveen voidaan tykittää. Mutta tässä hei on Yllyöntipodcastin 484. jakso tullut loppuun. UFC:tä viikonloppuna Abu Dhabissa pidetään sieltä Yllyöntistudion kanavalla liveä, kenties jotain muuta. Ja ei muuta kuin oikein hyvää loppuviikkoa. Ja sori vielä, kun podcast vähän venyi, mutta pitihän noi Omranin matsi kattoo ja ottaa se tähän uutisosioon mukaan. Ja varsinkin, kun se oli vielä noin tyylikäs voitto, niin tästä syystä podcast vähän myöhässä. Mutta ei muuta kuin hyvää loppuviikkoa. Pidetään lippu korkealla ja katsotaan UFCtä. Ja Yllyönti kiitti ja moi moi.